Hello everyone! It's me, Helen Shira again! Kumusta po kayong lahat dyan, guys? And for today's video ay magkabayo tayo. Magkinabayo tayo ngayon. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, samahan nyo ako, guys! Let's go! So welcome here at Lapranta Fortress. So Lapranta Fortress is a tourist attraction where history can be touched. The building in the area tell of the common past of the Finns, Russians, and Swedish since the 18th century. The unique environment of the fortress comes alive in the summer, and especially this year during the Horses in the Fortress event, which attract tourists to experience a unique combination of horses and history. And so around the corner, guys, during the event, there are also exhibition and up to the 3 museums in the area, impressive display around the fortress, a large stick horse arena for children and the young people, farm animals, traditional horses, old tractors, and hobby cars. So you can enjoy talaga, guys, while waiting sa mga racers. At ang dami palang tao. Kabuya basa English guys. So expected visitors pala, guys, is approximately about 50,000 people. So the entrance is free, guys. You can enjoy all over the race and sa lahat ng mga views dyan. Ang ganda dyan. At sa other side pala, guys, nakikita nyo ang largest lake ng Finland. And if you want to watch the full video of the fortress, I have all videos there. You can search. Kayo na lang mag But it was during summer. So, ayun na pala, guys. Tara na! Jokaiselle voittajalle Faxerin lahjoittama tuotepalkintoja. Tervetuloa Suomen makeimpaan kesään Lappeenrantaan. Luvassa on ainutlaatuisia elämyksiä juuri sinulle. Lappeenrannassa ainutlaatuisia elämyksiä juuri sinulle. Joker, Bokov ja Milla Markkanen ja onnea myös. Piistämistä nyt jotain sellaista, mitä me muut ei vielä tiedä. Ei tarvi. Eli tässä on tehtiin muuten sama temppu, tuo viimeinen sanoi, että muuta tai juttu. Nyt muutenkin se viimeinen tuli näkyvää. No sinne tehtiin sama temppu kuin Summeiliin. Suttiin otettiin kurssille, tehtiin vietiin mäen päälle ja takaisin alas. Mitä tää aamustakin on tässä kumia? Heti kun otettiin kaviot yhteen, niin siinä kohtaa teki Sanderson selväksi, mikä on homman nimi. Paletta sitten edessä, eli alkuerä, välierä ja sitten finaali tai ottelu. Hojak ja Orlandina ovat Lappeenrannan kaupungin nimikkolähdön toinen pari, ja täältä he saapuvat tälle sijaansa, eli sijoitusta 3 parhaan joukossa tämän vuoden osalta. Koko uralla 52 starttia Orlandina, 3 starttia Orlandinalla, ja niistä on tullut 1 voitto. Orlandinahan oli päivänä Montelähdössä, mutta siinä se jäi alkueriin Sandersonia vastaan. Kuinka käy nyt sitten kärryt perässä? Lähdetään katsomaan. Niin on. Harjoitusmallista. Sanderson ja Orlandina rattailla. Nimittäin Hojak Kaisamarjan treeni. 11-vuotias Ruuna oli ihan omaa luokkaansa tähän alkuerään pariin ja jättää sitten Orlandinan ja allakka-aitoihin, niin siellä parissa paikkaa aita oli sen verran kallistunut, että tämä aiheuttaa vaaratilanteet.
sitten kohti lähtöpaikkaa Joker Boko ja Amon Ra. Bidyo, bidyo. Bebe! Na, baby, lati boys. Here pala guys is very accessible and it's free parking and you can enjoy the beautiful Simon Lake. At saka it's free din dito mag-picnic guys. And it's a winter time. So in my 5 years here in Finland, it's my first time to witness that rabbit. Hindi yung tumatakbo ha, rabbit yung tawag na dito. City horse race sa English. Ayan, so we are on time na guys. Thank you for watching and have a good day. Ingat po kayong lahat dyan. God bless.